Toi kysymys siitä, että mikä suomalaisen tietokirjallisuuden tila on tällä hetkellä, niin se on aika kiinnostava. Toisaalta meillä tuotetaan enemmän ja monipuolisempaa tietokirjallisuutta kuin ehkä koskaan aikaisemmin. Mutta sitten tällaisia kirjoja kirjoittavat ihmiset on pikkasen ahtaalla sen takia, että meidän suurimmat kustantamot on muuttunut hirveän haluttomiksi julkaisemaan tietokirjallisuutta. Tai Suomen isoimmat kirjankustantamot julkaisee yhä vähemmän monien alojen luonnontieteiden ja yhteiskuntatieteiden alalta tietokirjallisuutta tai historiaa. Ja tämä on tietty niin kuin paradoksi. Suomalainen tietokirja voi hyvin, mutta edelleen, mutta tietyn kriisin mahdollisuus on olemassa sen takia, että kustantamot toimii yhä kaupallisemmin.